Vivian. Tänään pelataan Hide and Seek. Mutta täällä on peli käynnissä, niin tää on ehkä vähän sellainen. Niin te saatte ottaa ihan pienen hetken. Noin, aika loppuu. Katsotaan hänen tulokset. Se sai 3/8 näppi. On. Oh. Jongleerauspöytä. Ja mä en halua olla tää. Ei minä. Hyvä. Oh, hän on tää, mutta en minä. Pelataan. Apua. Mä en näe mitään. Oho, meillä on minuutti. Aikaa. Enkä mä halua tehdä tätä enää uudelleen. Ole hiljaa. Miten me päästään tonne ylös? Oh. No, ei voi mitään. Se tulee kohta, mutta ei sillä voi mitään. Oh. Mä en halua olla ensimmäinen, kuka jää. Koska silloin mä joudun odottaa. Mulla on vielä 10 sekuntilaista. 5, 4, 3, 2, 1. Oh my god. Se tulee. Itse. Mä en näe itseä, enkä haluakaan nähdä. Mä haluaisin vaan päästä tonne pöydälle. Tää on vähän riskiä. Mä en tiedä mikä. Huijaa. Ui Jeesus. Jee, tuolla. Kolikoita. Vetään vähän pienemmälle äälle. Noin. Ai. Pitää vaan päästä tonne jongleerauspöytään. Mä en tiedä miten. Saaks tän kierrätettä siihen? Ei. Enkä mä näe itseä. Hyvä asia. Ei oo hyvä asia. Mutta tää ehkä alkaa olemaan tässä. Tää video, moikka!